Elikkä tervetuloa ottelun Puijonpesis Jyväskylän Lohi lehdistötilaisuuteen. Ottelu on päättynyt kotijoukkueen voittoon lukemin 2-0. Ja aloitetaan lehdistötilaisuuden perkaaminen vierailijoiden ykköspalkitusta. Teemu Huhtakangas, miettii ottelusta. No, tavoite oli, että saa enemmän kolmostilanteita. Sillä voitetaan peli, mutta tuosta nopeasti katsoin, niin 5 kolmostilannetta ja 1 lyöty. Sillä ei voita pelejä, että ei, vaikka oma peli hyvä, niin joukkueen puolesta harmittaa, että meillä on ulkopeli hyvää ja sisäpeli on semmoinen, että siinä se meidän parannuksen kohe on ollut tässä koko alkukauden ja on edelleen, että toivottavasti se siitä lähtisi aukenemaan ja alkaa voittoa jo seuraavasta pelistä lähtien tulemaan. Ja sitten kotijoukkueen kapteeni ja ykköspalkittu Antti Rinnevuori, sinun omat mietteet ottelusta. Se on hyvä matsi, meiltä hyvää ulkopeliä pelattiin ja siinä mielessä erityisen tyytyväinen, että 3 pinnaa. Voittoputki jatkuu, se on taitoisen voittaminenkin ja me on omaksuttu se aika hyvin tässä alkukaudesta. Voidaan puhua aina, että taas menetettiin piste ja näin, mutta kyllä mä oon tyytyväinen, että voitetaan näitä matseja. Ja näin, tämmöisellä tasaisella hyvällä matsilla tulee näitä kolmosia. Sitten, onko lehdistölle esittää kysymyksiä pelaajien suuntaan? Siinä tapauksessa, jos ei ole, niin pelaajille kiitos ja olette vapaata lähtemään. Kiitos. Ja sitten annetaan puheenvuoro vierailijoiden pelinjohtajalle Jussi Muilu, ole hyvä. Joo, vastustajalla on voittaminen tullut tavaksi ja meillä on nyt tullut tämä tapa, että hävitään pelejä, että se on valitettavaa. Siitäkin vaan syntyy jonkinlainen tapa ja se pitää nyt poikkaista mahdollisimman pian. Että tuossa pari vuotta kun ollaan suomaria painettu, niin ollaan opittu voittaa ja voitettu suurin osa peleistä, mutta nyt tämä kierre, niin se jatkuu, että se henkinen kovuus puuttuu ja se voittamisen palo ja taito, että me ei ole tällä joukkoilla saatu nyt niitä yhteisiä voiton kokemuksia, ei oikein talvella eikä nyt keväällä, niin sitten me jaksot kun olisi vietävissä, niin sitten ne jää viemättä ja se johtuu sieltä korvien välistä enemmän, näin mä ajattelen. Helvetin hyvä rakentaa tuohon ulkopeliin ja se on todella hyvä pelistä toiseen, mutta toi sisäpeli, että siihen ei ole nyt keksitty mitään avaavaa juttua, että meillä en tiedä, katsotaan mitä torstaina tapahtuu, mutta usko elokuu. Kuka sitten on torstaina vastas? Muos. Ja sitten kotijoukkueen pelinjohtaja Mikko Pirhonen, viikko sitten samassa tilassa kysyi, että miltä 2 pistettä maistuu, ja nyt pääsin kysymään, että miltä se 3 pistettä maistuu. Paremmalta, mutta ehkä niin Rinnevuori kiteytti asiaa aika hyvin, että kyse on kuitenkin lopulta siitä, että kun saadaan tietyt perusjutut toimimaan siinä pelissä ja mitä nyt on toteutettu tässä ja tullaan varmasti toteuttamaan, että pysytään siinä yhdessä hetkessä, mitä sillä hetkellä tehdään, niin silloin se homma toimii. Että totta kai se tarvii sen, että pallot pysyy hanskassa ja muuta, ja ne pysyy tänään vastustajalla hyvin, ne pysyy meilläkin. Olen tyytyväinen, tuohon ensimmäinen jakso nyt varmaan ei pesäpaloystäville ollut mikään semmoinen niin kuin, viimeisenä vuoteella muisteltava asia, mutta toisena jaksona tuli ihan hyviä asioita ja hienoja ratkaisuja, hyvillä lyönneillä tuli juoksuja ja semmoista, että iloinen on kyllä poikien puolesta, ei yhdestä pelistä enempää pisteitä voi saada, niin ollaan hyvällä mallilla. Sitten, onko lehdistöllä esittää kysymyksiä paikalla olijoille? Vuoksella vaihdot tuota kärkeä vähän ja nyt meni sitten samalla kärjellä. Onko seuraavaan peliin tulossa sama järjestys tuossa, että Rinne aloittaa? Ja no kyllä näytöt on sellaiset, että aika vaikea olisi niin keksiä perustetta sinänsä vaihtaa. Että tuo
asumaan Nikon loukkaantuminen vähän vaikutti siihen, että miten tuota kärkeä tuossa järjesteltiin. Ja kyllä tuota pitää vielä vähän miettiä uudestaan, että kuinka tuo saadaan parhaalla tavalla pyörimään. Mutta mitä pidemmälle peli meni, niin se niin luontevammaksi tuli tuo homma. Ja tuota, siitä on niin kuin tosi tyytyväinen, että saatiin nyt Lehtmäsen Matias mukaan tuohon sisäpeliin, koska siinä puhutaan niin kuin 17-vuotiaista kaverista, joka on potentiaaliltaan ihan kärkipelaajia jo tänä vuonna tuohon sarjaan niin kuin maailman parissa. On ulkopelissäkin hyvä, mutta on ihan tota, sukun, sanotaan, että kantaa suvun perinteitä kyllä ylpeästi ja pitkälle. Että tota, viime pelissä, kun Matias oli jokerina, niin vähän itse ehkä tuota hölmöilin sitä vähän hätäistä toimintaa, mutta tänään Matias vastasi huutoon ja tuota, on semmoinen kaveri, josta on tälle seuraalle toivottavasti pitkäksi aikaa iloa, että ihan runkopelaajia Kenesin Juhon kanssa tämän seuraan tulevaisuudessa toivottavasti. Miten pitkään asumaa on pois? Ei ole vielä tietoa. Se on tuon ikäisenne kaverille, kun tulee uraan ensimmäinen loukkaantuminen, niin se on vaikea arvioida. Missä sä loukkaantunut? Muhoksella, juostessa ykkös-kakkosvälillä jalka. Entäs, mitenkäs Simo Vainikainen, tänään ei ollut mikään hänen paras päivänsä vai miten sä itse kuulet? Niin, vähän tota, Simo tuossa pelin lopussa kysyinkin, että nauraskeli siinä ihan niinku, että mitä tässä nyt tekisi, kun mikään ei onnistu, niin ei se sitten siinä lyömään päässyt, mutta sanoin, että kokeilee lyödä vaikka läpi välillä. Että, tota, ehkä se on vähän Simo on kuitenkin ollut tuossa nyt hoitamassa tätä ykköstilannetta ja vaikka se kuulostaa oudolta, että siinä on niin hirveän isokin ero, jos hyppää numeroita 2-3, mutta se on aika yksilökohtaista, että miten se muutos tapahtuu. Että näkisin, että Simo on kuitenkin uran pelannut enimmäkseen numerolla 1, sitten 2 viime vuonna. Nyt tuli tavallaan tuota, taas vähän uutta, niin ehkä se on semmoinen asia, jota minun pitää vielä miettiä, että mikä on meidän kokonaisuuden kannalta fiksuun ratkaisu. Simolla olisi siihen kyllä kaikki lyönnit ja muut vastaavat, mutta nyt jäi itselle vähän sellainen olo, että oli vähän epäselvää Simolla itselleen, että mitä hän yrittää. Että toisaalta on niin vaan vähän semmoinen huono päätä toimistolla, että niitäkin sattuu kaikille. Sitten tuleeko vielä kysymyksiä? Siinä tapauksessa, jos ei tule, niin minä kiitän ja lehdistötilaisuus on päättynyt.